Kevät ja kesä kutsuvat taas pyörän selkään, ja yhä useampi etsii vaihtoehtoa, joka tekee liikkumisesta helppoa ja huoletonta. Arki on usein täynnä erilaisia siirtymiä, jolloin on tärkeää, että pyörä mukautuu eri tilanteisiin. Taitettava, sähköinen ja älykäs GoCycle lupaa tehdä liikkumisesta vaivatonta ja helppoa missä ja milloin tahansa. Pyörässä yhdistyvät urbaaniin elämään suunniteltu rakenne ja F1:stä inspiroitunut insinööritaito. Eiköhän tutustuta tähän lisää. Kertoisitko sä, mikä on GoCycle ja mistä idea siihen on lähtöisin? McLarenin entinen kisasuunnittelija Richard Thorpe halusi tehdä maailman parhaan sähköpyörän. Ja hän lähti sitten sitä niinku suunnittelemaan ja 10 vuotta tuhrusti sitä paperille. Ja sitten miettii, että nyt se pitää tehdä. Ja niin syntyi sitten GoCycle. Ja aika monta mallia menty eteenpäin. Ja nyt on sitten G4i ja G4i Plus on uusimmat ja parhaimmat. No, mites GoCycle sitten eroaa muista sähköpyöristä? GoCycle on lähdetty suunnittelemaan ihan puhtaalta pöydältä. Ja siitä sitten syntyi tuo runko. Ja sen rungon idea on se, että sitten tulisi niinku maailman paras kaupunkisähköpyörä. Ja sen pitää olla helppo, että sinne pääsee niinku helposti päälle, eli se runko on tosi matala. Mutta sitten sen pitää olla myös tosi kevyt, eli sen takia ne materiaalit on tosi tärkeitä. Ja sitten tietysti sen käytettävyyttä tuo toi taitto-ominaisuus. Pienetkin yksityiskohdat tehdään ihan viimeisen päälle. Että esim. Renkaita ei vaan haettu kaupasta, vaan siihen tehtiin oma bioksidiseos, että siinä on tosi paljon pitoa. Se on lainattu MotoGPstä se idea. No, mikä sitten näiden kahden uusimman mallin isoimmat erot on? Plus-malliin tulee vielä enemmän hiilikuituosia, esimerkiksi vanteet, siellä on vähän parempaa penkkiä. Ja sitten tulee spesiaalivärejä, mitä tehdään, vaan semmoinen tietty erä. No, kenelle tämä pyörä sitten sopii? Tämä pyörä sopii aika monenlaisille henkilöille, että se on hyvä kaupungissa justiinsa, että kun se myös menee pieneen nippuun, niin sä saat sen Helsingissä sen tosi pieniin hisseihin mukaan. Sitten taajamassa on erittäin hyvä karavaanareille, koska sitten siinä sä saat sen mukaan ja sitten sä pääset katsomaan myös sitä ympäristöä, mihin sä oot just mennyt. Ja myös ihan niin kuin rata-autoilussa niin monet tykkää, että se on niin kevyt ottaa mukaan sinne reissuun ja siellä sitten pystyy varikkoalueella käyttämään. Mikä sun suosikkiominaisuus näissä pyörissä on? Oikeastaan se kokonaisuus on mun se lemppari. Designi, materiaalit, se tekniikka, se kaikki on niinku tuotu yhteen niin hienosti ja se toimii niinku arkielämässä. Se on mun mielestä niinku hienoin, mutta jos on pakko valita yksi, niin mä sanon, että sutimisesto. Okay. Et se, että se on tullut niinku automaailmasta ja se toimii tässä ja se on oikeasti niinku hyödyllinen. Mitä käyttäjät on kehuneet erityisesti? Applikaatioon käyttäjät on tosi tyytyväisiä, mutta ehkä mä sanoisin, että niinku kaikki sanoo, että taittopyöräksi toi, että se ajaa melkein niin kuin iso pyörä. Se niin kuin ajo-ominaisuudet tulee. Kukaan ei oikein usko, että taittopyörä pystyy ajamaan noin hyvin. Mitä kaikkea siitä applikaatiosta sitten voi tehdä? Eri ajomoodeja, eli sieltä löytyy Eco, City, Turbo tai Demandia. Valot, haluatko, että ne vilkkuu eteenpäin tai haluatko, että ne on tasaiset tai poispäältä kokonaan. Pystyy myös tehdä diagnostiikkaan pyörää, pystyy noita omia matkojansa tallentamaan ja näkemään, että kuinka paljon itse polki, kuinka paljon pyörä polki. Se myös hälyttää, jos on tulossa huolto. Ja sitten tietysti, että kun se pyörä aktivoidaan sun käyttäjätunnukselle, niin jos kävisi niin ikävästi, että se varastetaan, niin sitä ei oikein voi viedä huoltoa tai mihinkään, koska se tiedetään heti, että se on sun pyörä. Eli se niin kuin myös yksilöi sen sinulle. Eli se on niin kuin hyvä puoli siinä applikaatiossa. Nyt kuulostaa kyllä sen verran hyvältä, että tekisi mieli lähteä vähän koeajolle. Käy ihmeessä. Se on aika magea. Pyöristähän on saatavilla 2 eri malliversiota ja meillä on tänään sitten testissä G4i Plus. Runko on valmistettu. Tässä on hiilikuitua, titaania, sitten alumiinia, mikä tekee tosiaan tästä kestävän ja erittäin kevyen. Ja sitten täältä löytyy automaattivaihteisto, mikä sitten vaihtaa vaihteita polivoiman mukaan. Ja täältä myös pystyy sitten itse käsin vaihtamaan. Löytyy 3 vaihdetta. Ja sitten voi vaihtaa myös niitä eri ajomodeja oman fiiliksen mukaan. GoCyclen runko on sähköpyöräksi kevyt. Moottori reagoi pehmeästi ja Predictive Shifting vaihtaa vaihteet automaattisesti. Sovelluksesta voit ennen ajoa säätää avustuksen tason, valot ja vaihteet. Pyörästä löytyy sitten niin edestä kuin takaa tehokkaat levyjarrut, jotka sitten vastaa pyörän pysähtymisestä. Etuvetoinen moottori tarjoaa tosi tasaisen ja hyvän ajotuntuman.
Ja tosiaan niin ilme on hyvin pelkistetty ja täällä on laitettu kaikki tekniikka sitten nätisti piiloon, eli ei ole mitään ylimääräistä sitten näkyvillä. Sitten tosiaan pidosta tässä vastaa bioksidirenkaat, mitkä on nimenomaan kehitetty tätä pyörää varten. Sitten tässä pyörässä on vielä semmoinen boost-toiminto, eli täältä kun kytketään, niin tää sitten lähtee vähän vauhdikkaammin. GoCycling Clean Drive-kotelo pitää ketjut suojassa lialta ja kosteudelta. Lahkeet pysyvät puhtaina ja automaattinen ketjun kiristys takaa huolettoman käytön vuodesta toiseen. Ja tällähän voisi lähteä sitten vaikka kesäretkelle tai pistää sitten auton perään, kun lähtee lomareissulle. GoCycle on fiksu liikkumisratkaisu, jossa yhdistyvät muotoilu, suorituskyky ja teknologia. Se kulkee mukana arjessa ja tekee jokaisesta matkasta vähän helpomman. Lue lisää aiheesta osoitteessa teknavi.fi.